Tervetuloa tälle toiselle osalle tai ensimmäiselle osalle tuon pienen alustuksen jälkeen, missä käsitellään pikkusen näppäimistökysymyksiä. Nythän kollegamme Jeremy Bradley teki tähän tällaisen täydentävän videon Windowsin näppäimistöistä. Ja mä itse olen käyttänyt viimeiset kymmenkunta vuotta Mackiä, joten mä keskityn enemmän siihen. Mutta sitten mä ajattelin, että mä otan tähän pikkusen alustuksen myös semmoista yleistä keskustelua liittyen näppäimistöihin. Ja tässä on tavallaan useampi puoli tässä kysymyksessä. Ensinnäkin se, että meillä voi tutkijoilla olla hyvin spesifi tarve tehdä tietynlaisia merkkejä meidän teksteihimme, kun me kirjoitetaan erityisesti nyt kielen aineesta. Sitten toisaalta kielen käyttäjillä on se hyvin samantyyppinen tai erityyppinen tarve, koska he työskentelee usein tarpeen on kirjoittaa sitä omaa kieltä mahdollisimman helposti. Ja myös juuri niillä merkeillä, mitkä on omassa ortografiassa olemassa. Mä kuitenkin haluaisin ehkä korostaa, että nämä näkökulmat ei välttämättä ole toisistaan irrallisia, vaan hyvin usein myös tutkimuskäyttöön voi kyllä käyttää ihan normaaliakin ortografiaa. Et ensimmäinen kysymys on tietysti siinä, että tarvitseeko itse korkeampaa foneettista tarkkuutta, mikä on saatavilla siinä ortografiassa. Ja sitten toisaalta myös se ortografiasta voi aina kysyä, että onko siinä kaikki distinktiot, mitä itse tarvitsee omassa tutkimuksessaan. Mutta se on myös sellainen kysymys, mikä vastaus aika usein on, että kyllä, että se ortografia on ihan hyvä. Ja itsekin aiemmin kirjoitin komia suomen suksella tarkkakirjassa hyvin paljon, mutta nykyään kyllä 90% käytöstä niin kuin toisaalta vaikka nyt ystävien kanssa kirjoittaessa tai nettiin kirjoittaessa tai sitten tutkimukseen litteroidessa ja vastaavassa, niin käytän semmoista kyrillistä komin näppäimistöä, mitä katsotaan tässä kohta myös tarkemmin. Toisaalta usein tulee tilanne, että johonkin yhteyteen halutaan, että kirjoittaisiin tuosta tällaisella kirjoitusjärjestelmällä, niin usein me joudutaan kuitenkin hyppimään eri järjestelmien välillä aika paljon. Ehkä niin kuin aika usein takerrutaan paljon siihen, että mitä merkkejä nyt tarkalleen käytetään ja mitä transkriptiosysteemiä. Ehkä jollain tavalla kiinnostavampaa on kuitenkin se, että millaista tarkkuutta me tarvitaan ja mitä me halutaan merkitä ja miten me ymmärretään esimerkiksi sen kielen äänijärjestelmä, että nämähän on usein semmoisia kielitieteellisesti keskeisiä juttuja, ja sitten se, että mikä merkki me nyt laitetaan siihen symboloimaan sitä äänettä esimerkiksi tai se äänteen varianttia, niin se on ehkä kuitenkin jollain tavalla pikkuasia, jos näin voin sanoa. Tietysti moni on sitä mieltä, että se ei ole pikkuasia, ja se on myös tietysti ihan oikeutettu näkökanta. Mutta yksi tavallisia, kuten mä sanoin, tämmöinen suomalaisuuden tarkkikirjoitus on yksi hyvin tavallinen tapa, miten me näiden kielten kanssa työskennellessä halutaan kirjoittaa. Ja sen takia me käydäänkin nyt ihan aika läpi tämmöinen jonkin verran jo vanha Kotuksen näppäimistö, missä on suomalaisuudenlaisia tarkemerkkejä. Ja sitten toinen vaihtoehto, mikä me tullaan käymään läpi, mikä on sen tyyppinen, että jos esimerkiksi on olemassa ohjelmia, millä pystytään muokkaamaan jotain näppäimistöä, niin sitten me voidaan halutessamme laittaa esimerkiksi kyrilliseen näppäimistöön sopivaan paikkaan ne muutama lisämerkki, mitkä me tarvitaan esimerkiksi jonkin tiettyyn kieleen. Ja tietysti sitten se niin kuin ehkä monin tavoin usein kannatettavin ratkaisu on, että ottaa netistä sen kielen näppäimistön, asentaa sen ja opettelee käyttämään sitä. Mutta mun mielestä sekin on tavallaan ei mitenkään mustavalkoinen asia, että mun mielestä meidän niin tärkein kriteeri on sitä, että tekstiä syntyy, että me kirjoitetaan näitä kieliä ja kirjoitetaan mahdollisimman paljon, ja tietysti on toivottavaa, että ne menee oikeilla merkeillä, mutta sitten se, että miten ne merkit tarkalleen tuotetaan, kuka omasta näppäimistöstä, niin miten tekee, niin toivotaan mahdollisimman helpolla, mutta niin kun, se on tietysti jokaisen myös niin kun oman lihasmuistiin ja harjoitteluun ja tottumuksen asia, että tavallaan se
lopputulos on mun mielestä aina tärkeämpi kuin se, että miten se nyt on tarkkaan tehty, vaikka tietysti halutaan kaikkien elämää mahdollisimman helppoa ja mukavaa, ja sen takia tässä koetaankin löytää tämmöisiä hyviä yhteisiä ratkaisuja. Et tosiaan tilannehan on tämän tyyppinen, että nämä näppäimistöt on ollut aikoinaan ladattavissa kotimaisten kielten keskuksen vanhoilla nettisivuilla, ja ne on tallennettu archive.orgiin, joten meidän on mahdollista saada ne vielä omaa käyttöömme. Mä nyt en sano, että tämä on välttämättä se ideaali tapa, miten maailmassa asioiden täytyy olla, mutta näin ne nyt vaan tällä hetkellä sattuvat olemaan. Tietysti nämä kannattaa myös ehkä tallentaa jonnekin muuallekin ja näin, mutta toisaalta näin tämä myös toimii, että asioita löytyy netistä vielä sen jälkeen, kun ne on jostain syystä kadonneet. Ja tässä on kaksi versiota, eli meillä on täällä Mac- ja Windows-versio ja myös opas. Me katsotaan vähän toista opasta hetken kuluttua tarkemmin. Eli täältä kun valitsee näitä esimerkiksi tuon Mac-version, niin sitten me löydetään täältä tämmöinen asennuspaketti. Ja mä käyn nyt ihan ikään tässä pikkusen läpi, miten se asennetaan. Eli tämä menee näin, että kun me ollaan ladattu tämä kansio, tämä purettu se zip-tiedosto, UPA 1.02, me löydetään sisältä kaksi tämmöistä tiedostoa. Ja sen jälkeen meidän täytyy kopioida ne. Anteeksi, tässä katkeakin tuo. Meidän täytyy kopioida ne tämmöiseen kansioon kuin keyboard layouts. Eli me mennään tämmöisen kansioon kuin keyboard layouts ja me kopioidaan ne tiedostot sinne ihan vaan sellaisenaan. Tämän kansion sijainti on tällainen, kun siinä on niin kuin users, sitten sun käyttäjän nimi, library ja keyboard layouts. Command Shift G on näppäimistökomento, millä sä pääset tämmöiseen, että voi kirjoittaa sen. Tämä on piilotettu kansio, eli se ei näy suoraan siinä tietokoneella selatessa. Mutta sen jälkeen, kun nämä kaksi tiedostoa on kopioitu tänne, niin me voidaan käynnistää tietokone uudelleen. Ja sen jälkeen me pystytään valitsemaan se normaalien kielten joukosta tai näppäimistöasetusten joukosta. Tähän menee pitkälti näin, että sä otat täältä, avaat tämän System Preferencesin ja täällä meillä on keyboard. Ja sen jälkeen täällä on Input Sources. Ja nyt me nähdään, että nyt on kaikenlaista jo. Mä olin jo pistänyt tämän tänne. Mutta tavallaan se normaali tilanne olisi se, että täällä näkyisi vain muutamasti Suomen näppäimistö. Ja sitten me nähdään tästä vähän sen jo, miltä nämä muut laitot näyttää. Että mulla on esimerkiksi tämä nyt tämmöinen Komin suomalaisuuden tarkkirjoitusvariantti ja Komin kyrillinen variantti. Mutta jos me halutaan nyt tämä äsken asennettu UPA-näppäimistö, me voidaan kirjoittaa tänne UPA ja se ilmaantuu tänne. Ja jos me laitetaan, että add, niin nyt meillä on uusi näppäimistö täällä. Ja me jo nähdään tästäkin, jos painetaan vaikka shiftiä, niin me nähdään tässä pikkusen, mitä siellä on piilossa. Ja sama näiden muidenkin kanssa. Ja nyt, kun ne on asennettu tänne, niin me pystytään valitsemaan tuolta oikeasta yläkulmasta ruudussa niitä eri näppäimistöjä. Et tosiaan, kun me katsotaan näitä näppäimistöjä, niin ehkä tärkeimpiä asioita onkin se, että jos me mietitään, miten me sitä voidaan käyttää, niin ei suinkaan niin, että aletaan vaan paukuttaa sitä merkkiä ja sieltä ne niin pikkuhiljaa keksitään. Päinvastoin tässä on kaikenlaisia keinoja, mitkä auttaa meitä. Ensinnäkin verkossa aika paljon apua, on tietoja siitä, listauksia, että miten eri näppäimistöt toimii ja niihin kannattaa tutustua. Sitten me nähdään, käydään läpi nämä muutama perushomma täältä, että Macissa tänne ylös ilmaantuu nämä näppäimet
Ja sitten täällä on tämmöisiä, esim. Tämä, nythän siinä on pelkkä se pikku niin toi ikoni, mutta ne voi ottaa myös, että se näyttää, mikä sen näppäimistön nimi on, mikä tietysti helpottaa usein myös. Ja erityisen käytävää täällä on tämä tämmöinen Show Keyboard Viewer. Että nyt tämä, mikä tähän ilmaantuu, on nyt tietysti tämä meidän tällä hetkellä käytössä oleva näppäimistömme. Ja me nähdäänkin tästä hyvin nopeasti. Siis tämähän myös tässä tulee tuonne pieni välähdys, kun me kirjoitetaan, niin me pystytään näkemään, mitä tässä tapahtuu. Ja nyt kun mulla on tämä UPA-näppäimistö asennettuna, niin täällä on erilaisia toimintoja. Esimerkiksi, jos me nyt tehdään normaalisti kirjoitellaan ja painamatta muuta kuin näitä perusnäppäimiä, niin me saadaan näitä suomalaisia perusnäppäimiä. Mutta sitten jos me otetaankin Shift-pohjaan, niin sitten me saadaan täältä iso joukko pieniä kapitelikirjaimia, jotka on kuitenkin meidän tutkimuksessa aika usein tarpeen. Ja sitten me voidaan lähteä vähän katsoa, esimerkiksi tässä meillä on tämä option-näppäin näissä mäkeissä, niin me nähdään, että sen alta tulee jo, että tämä H-kirjaimen paikka, niin kun me klikataankin tämä option-näppäin pohjaan, niin me saadaan sieltä sitten ngää kätevästi esiin, ja täältä saadaan gammaa ja muutakin. Eli nekin on silleen periaatteessa aika luontevilla, suhteellisen helpoilla paikoilla. Ja se onkin näissä näppäimistä hommissa hyvä, jos niitä alkaa itse tekemään, niin miettii ensinnäkin semmoiset intuitiiviset paikat, että se on suhteellisen vaivatonta sitten käyttää. Me nähdään nyt tässä myös, että täällä on tämmöisiä näppäimiä, mitkä on nyt, kun meillä on tämä option-näppäin pohjassa, mikä on Alt-Control vastaavalla Windows-näppäimellä mielestäni, niin nyt me saadaan täältä täällä on näitä muutama tämmöisenä oranssina näkyvä näppäin, ja P on yksi niistä, ja se tarkoittaa sitä, että me otetaankin nytten esimerkiksi painetaan P:tä, niin nyt me nähdään, että hetkonen, tänne ilman ja laukastaan se option-näppäin, niin me nähdään, että tuli hirveän määrä uusia vaihtoehtoja, että esimerkiksi me painetaan A:ta, ja myös tuo kursori on mennyt ton näköiseksi, tai toi, mikä sinne on tulossa, eikä se tavallaan näyttää, että se odottaa jotain vielä. Ja kun me painetaan A:ta, me saadaankin uusi merkki. Ja tänne voi palata tänne P:n alle. Myös kun me päätään nyt uudesta optionia, niin tulee vielä lisää valintoja. Esimerkiksi näin. Eli tavallaan, ja myös mikäänhän ei estä, jos se näppäimistö ei ole vielä ihan tuttu, niin eihän mikään niistä pitämässä tätä tämmöistä virtuaalista näppäimistöä siinä nenä eessä, kun vaikka litteroi. Se on täysin sallittua ja usein myös erittäin hyödyllistä. Ja näitä, tietysti tämän, mitä mä voisin ehkä tästä niin kuin mainita heti, että kun tässä on ollut ajatuksena, että erilaisia yhdistelmiä erilaisilla yhdistelmillä voidaan saada hirveän paljon niitä merkkejä. Esimerkiksi täällä on nyt niin kuin samoidikies käytetty pylperö tulee täältä ja se toisimäkis tulee helpommin kyllä myös usein täältäkin shift ja sarkain näppäin. Mutta täällä on aika monimutkaisiksi käy helposti nämä sarjat, millä me näitä merkkejä tänne tehdään. Täällä on myös mainittakoon, että on tämmöisiä merkkejä, mikä tulee, että jos sulla on vaikka niin kuin option, ja siihen painetaan täällä pistettä, niin me lisätään piste sen merkin ympärille, mutta nyt me nähdään tässä pikkusen tämmöistä fonttikohtaista, mille kohdalle se asettuu, mutta niin kuin, tämähän on hirvittävän hyödyllistä, koska me monissa tapauksissa tarvitaan aika isoa määrää tämmöisiäkin. Ja justiinsa, että esimerkiksi tästä me saadaan täältä kulmasta, kun painaa, mistä yleensä tulisi tälleen, niin sitten jos meillä onkin, me painetaan tuon optionin kanssa, niin me saadaan tämmöinen hattu. Yksi, mikä tässä on pikkusen kanssa, on semmoinen ohjelma mäkille kuin Unicode Checker. Ja me voidaan tällä niin kuin ikään kuin tarkistaa, että mitä me ollaan tehty. Eli jos me vaikka valitaan tästä tämä viimeisin, niin me nähdään tässä, että meillä on Combining Caron
ja sitten sen takana on G käytännössä. Et nämä on tietysti myös vähän semmoisia näppäimistöteknisiä juttuja, mitä kannattaa pikkusen katsoa, että tuotatko sä merkin, jossa on valmiina joku tommoinen tarke, vai tuotat sä tämmöisen, missä on yhdistetty toiseen merkkiin. Sanoisin, että esimerkiksi tieteellisessä käytössä oman tutkimusaineiston kanssa sille ei välttämättä ole hirveästi merkitystä, mitä sinä näistä käytät, kun sä käytät aina yhdenmukaisesti tiettyä. Eli sulle ei tavallaan saisi olla samassa tekstissä sekaisin eri järjestelmiä, eri merkkejä. Mutta tämä on tavallaan yksi tapa, miten Mäkillä pystyy tätä hoitamaan. Mä itsehän olen tehnyt vähän eri tavalla, että mä oon käyttänyt kuten mä mainitsinkin tuossa aikaisemmin, niin mä käytän tämmöistä komin kyrillisnäppäimistöä, mutta tämä on taas, miten mä oon tehnyt, että mulla on tämmöinen, tässä ei ole nyt tätä venäläistä mallia ollenkaan, eli Venäjällähän on erilainen järjestys näppäimistöissä ja myös komin virallisissa näppäimistöissä on erilainen, mutta mä oon esimerkiksi hyvin tottunut niin kuin kirjoittaa tällä tavalla ihan vaan niin kuin peruskomia, missä niin kuin esimerkiksi tämä kyrillinen i tulee niin kuin tästä option ja iin alta. Et me nähdään, että täällä on myös muutama muukin verikieten tarke, mikä on laitettu, jota on tarvinnut jossain. Mutta tämä nyt on vähän makuasia. Ja me voitaisiin seuraavaksi katsoa pikkusen, miten näitä näppäimistöjä pystytään muokkailemaan, että miltä tavalla niitä lähtee, jos haluaisit itsellesi niin kuin, ikään kuin ottaa jonkun valmiin näppäimistöön ja muokata sitä pikkusen, että se toimii sun kieliin. Koska yksi ongelma tässä on, että jos sä kirjoitat yhtä tiettyä kieltä jatkuvasti, niin silloinhan sä tarvit tietyt näppäimet koko ajan, tai tietyt merkit ja tietyt näppäyhdistelmät, mutta sä myös haluat varmasti, että ne tietyt merkit, mitä sä käytät, että ne on helposti saatavilla. Ja katsotaan seuraavaksi pikkusen sitä, että tosiaan meillähän on yksi näistä ohjelmista, on tämmöinen kuin Ukelele, mikä on SIL-järjestön Jenkeissä ylläpitämä Macille. Jeremy kävi läpi vähän, millaista Windowsilla on vaihtoehtoa, mutta tämä ajatus tässä on, että tällä pystyy muokkaamaan näiden näppäinten tämmöisiä keylayout-tiedostoja, mitä me just nähtiin, kun me kopioitiin se suomalaisukrainan tarkkikirjoitusnäppäimistö sinne omaan kansioonsa. Ja me voidaan vilkaista, miltä ohjelma näyttää. Se on tässä auki. Ja yksi erittäin kätevä tapa tässä on tämä, että me pystytään ottaa vaikka, sanotaan nyt ihan tämä Suomen näppäimistö, ja sitten ottaa täällä new from current input source, mikä luo meille kopion sit Suomen näppäimistöstä, ja me voidaan säätää sen ikonia ja muuta, että siitä tulee tavallaan, me voidaan niinku luoda uusi näppäimistö ikään kuin yhden pohjalle. Ja meillä on nyt täällä sitten, mehän nähdään muuten täältä kanssa, että jo tämä Suomenkin näppäimistö sisältää kaikenlaisia tarkkeita. Ja se on ehkä se ensimmäinen, mikä kannattaa tutkia, että pystyykö sillä omalla nykyisellä näppäimistöllä saamaan aikaan jonkinlaisia erikoismerkkejä, mitä sä tarvit myös. Koska jos pystyy, niin sitten kaikkien fiksuintahan opetella käyttämään sitä sitten kunnolla, vaikka on ihan selvää, että usein meillä on tutkimuksessa jonkun kielen kanssa joku merkki, joka toistuu hyvin usein, ja sitä ei vaan ole saatavilla. Eli se, miten täällä se toimii, on, että me voidaan niin kuin uudelleen määrittää joitain tiettyjä merkkiyhdistelmiä ja laittaa niille uusia arvoja käytännössä niin kuin klikkaamalla, ja sitten täällä on tämmöinen, että voi määrittää sen uuden tästä yhdistelmästä tulevan arvon. Ja sen jälkeen, kun täällä on tarpeeksi muokkailu, on myös sellaisia merkkejä, mitä sä et koskaan täällä välttämättä tarvitse, niin sä voit niihin laittaa esiin jonkun semmoisen, mikä sen sun kieles kanssa, sun omien litteraatikonventioiden kanssa on tärkein. Ja sitten se, mikä siinä lopuksi tehdään, on, että se tallennetaan
Ja siihen tarvitaan tämä Keyboard Layout Bundle. Voidaan sanoa sille vaikka, että uusi. Mä laitetaan ehkä, suosittelen, että ääkkösiä ei välttämättä käytä. Laitetaan nyt vaikka New Keyboard esimerkinomaisesti. Ja sitten tai tehdään myös ihan ensin niin, että mennään tänne infon puolelle, missä me nähdään, sitten aukeaa tämmöinen ikkuna, mihin me voidaan laittaa, että testi. Nyt sille on annettu nimi. Ja sitten, että tosiaan ennen kuin tekee mitään, niin pitää katsoa, täällä on tämä, me nähdään tämän tietoja, tämän näppäimistön, mitä me käyn täällä muokkaamaan, niin täällä on tämmöisiä kuin esim. Set keyboard name, niin tietysti me ei haluta, että tuolla lukee finish extended copy, vaan jos me nyt oltaisiin jotain muokkauksia tehty, niin sitten se olisi tämmöinen testinäppäimistö. Ja sitten niin kun tässä on tämmöisiä ikoneita, pystyy vaihtamaan, jos haluaa, ihan kannatettavaa, koska ne on selkeämmin nähtävissä silloin. Ja sitten tämä tallennetaan tämmöisenä keyboard layoutina nimenomaan, eikä keyboard bundlena, jos me mäkillä tätä tehdään. Ja tallennetaan, se tosiaan tallennetaan uudestaan, niin se tämmöistä valitti, mutta se ei haittaa. Eli nyt meillä on täällä sitten tämmöinen tallennettu näppäimistö, jos me siirretään sen tämän samaan keyboard layout-kansioon, niin kun me käynnistetään uudelleen, niin sitten se ilmaantuu tänne meidän valikkoomme. Että ehkä toi lähtee itse muokkaamaan niitä näppäimistöjä on pikkusen semmoinen, niin kuin ei ehkä ensimmäisenä kannata sillä lähteä tosiaan, mutta on hyvä tietää, että niin voi tehdä. Mutta sitten meillä on myös mahdollisuuksia etsiä näitä valmiita näppäimistöjä. Esimerkiksi tämä Fulab, joka on hyvin pitkälti vastannut Comin kieteknologiaa ja aineistojen digitoinnista, yhdessä toki muiden organisaatioiden kanssa, niin heillä on täällä sivuillaan pystyy lataamaan erilaisia Comin näppäimistöjä, missä on myös aika hyvää tukea muille Venäjän vähemmistökansoille ja myös esimerkiksi ja sitten myös esimerkiksi hyvä tuki näille eri järjestelmille, toista Macille, Linuxille, Windowsille ja sitten myös erittäin tärkeä nykypäivänä huomata kännykät. Eli on ihan itse Comin näppäimistö on erittäin helppo asentaa nykyään tämän keyboardin kautta. Ja sitten täällä on myös ohjeita lisää siihen. Tietysti niitäkin ihmiset tekevät itse ja on paljon vaihtoehtoja ja voi etsiä semmoisen, mikä sopii itselle parhaiten. Se on ihan järkevä linja, että asentaa esimerkiksi täältä Comin näppäimistön, mikä on tarkoitettu vaikka komilaisille käyttäjille, opettele käyttämään sitä. Silloin sä toisaalta pystyt istumaan minkä taas tietokoneen ääreen komissa, missä on se näppäimistö ja käyttää sitä. Mutta toisaalta me ehkä aika usein kuitenkin tehdään niin valtava osa meidän kaikesta työstä meidän omalla tietokoneella, että se ei ole ehkä niin keskeistä, että minkä sä opettelet. Tosiaan, kun mä aiemminkin sanoin, niin musta tekstin tuottaminen on kuitenkin tässä keskeisin asia, että kirjoitusta on. Ja sitten erittäin tärkeä on Divun, jolla on myös näppäimistöjä, joita pystyy latailemaan ja on sekä matkapuhelimille että tietokoneille. Ja sitten erityisesti saamelaiskielille löytyy tätä hyvin laajalti näppäimistöjä. Ja niiden asentaminen on kyllä kanssa erittäin suositeltavaa, jos näiden kielten kanssa työskentelee. Ja heillä on myös tukea muillekin, tai tällä kielateknon järjestelmistä löytyy myös muita tuettuja kieliä. Ja käsitellään sitten ihan lopuksi vielä tämmöiset nettinäppäimistöt. Yksi aika yleinen kysymys on, että miten vaikka IPAA kirjoittaisi kaikkien parhaiten, niin on tosiaan olemassa tämmöisiä verkossa olevia järjestelmiä, missä tässä on ajatuksena se, että tavallaan samasta kirjaimesta, kun painaa kontrollia pohjassa ja toistaa sen merkin, niin saa näitä sen alla olevia eri versioita.
tai läheisiä merkkejä tavallaan, jotka on jollain tavalla ollut järjestäryhmillä keskenänsä. Ja minusta tämäkin on ihan siis, varsinkin jos tilanne on se, että sattuu jokin ihan eri koneelle tai muuta, niin erityisesti tietysti tämä on tämmöinen vähän vastaava, missä on tämmöinen, että voi kirjoittaa Venäjää, ja tässä on tosiaan tämä ei-venäläinen järjestys, vaan ikään kuin tämmöinen verty-tyyppinen, mikä nyt, mitä on muutamia variantteja olemassa, mutta tämmöiset on sinällään kyllä niin kuin ihan hyödyllisiä myös tietää, että ne on olemassa, koska joskus saattaa olla, että pitää kirjoittaa jotakin jollakin koneella, millä nyt ei ole minkäänlaista tukea ja laitteet tai näppäimistöä ei pääse asentelemaan. Ja sitten vaikka IPAa, niin en mä nyt ole hirveän paljon tätä kätevämpää IPA-näppäimistöä löytänyt. Tosin mä kyllä käytän IPAa tosi vähän, että se ei ole silleen ollut mulle myöskään hirveän relevanttia. Mä en ehkä IPAa kirjoita koskaan semmoisia yksittäisiä lausta pidempään, ne on tyyli esimerkki omaisia. Mutta kyllä se kannattaa selvittää niin kun verkosta varsin löytää lisää tietoa, että jos jossain on hyvä niin kun valmis IPA-näppäimistö, missä on hyvät ne oletusasetukset. Mutta toivottavasti tämä oli jonkinlainen perehdytys tähän näppäimistöjen maailman mäkillä, että tosiaan tämä täydentää tuo Jeremin katsaus ja laittakaa ihmisiä kysymyksiä tulemaan. Nyt kun muistan, niin tuosta ukelelestä mä mainitsin vielä sen, että usein mäkillä voi olla, että noita näppäimistöjen tallentaminen noihin kansioihin vaatii sitten pääkäyttäjäoikeuksia, ja voi olla, että se kannattaa tallentaa ensin jonnekin muualle se sun näppäimistömalli, ja sitten vasta myöhemmin laittaa se sinne oikeaan kansioonsa, jos se ohjelmaista osaakaan tallentaa sinne aluksi oikein. Mutta tosiaan täydyttää ensimmäinen, ja aletaan seuraavaksi katsomaan sitten tarkemmin noita litterointikäytäntöjä ja millaisilla ohjelmilla me yleensä litteroidaan. Et yksi tässä puuttuva kokonaisuus tietysti olisi, mikä olisi ihan hyvä, olisi tuo nauhoittaminen, mutta tuota nauhoitustekniikka on tavallaan ehkä kuitenkin sitten, tai ehkä sitä opitaan sitten muilla luennoilla. Kiitos paljon.